Suomi säästökuurille. Kehysriihestä tuli tällä viikolla kovia päätöksiä, kuka oli voittaja ja kuka häviäjä ja kuinka oikeudenmukainen vai mukainen tuo riihi oli. Tästä nyt puhumassa keskustan Markus Lohi. Sinä siellä keskustan vaihtoehtoa valmistelit ja kokoomuksen Ville Valkoinen, tervetuloa teille. Kiitos. Kiitos, oikein paljon. Niin, taloutta pantiin tasapainoon kokonaisuudessaan 9 miljardia. Miltä se hallituksen sopetuspaketti Markus keskustavinkkelistä näyttää? No tämä suuruusluokka, kolme miljardia lisäsopeutuksia on aivan oikea. Sitten pitää hallitusta kiittää, että he ovat myös oikean tasapainon löytäneet verosopeutuksen ja, ja sitten menosäästöjen osalta. Eli tältä osin ollaan minusta oikealla linjalla. Uskon, että sen valtiontalouden syöksykierteen, jossa me nyt olemme, niin se, se kyllä pystytään täällä nyt pysäyttämään, mutta mutta tämähän ei riitä. Mehän emme tule tästä vielä nousemaan ja luottamusta meidän talouteen ei vielä tällä paketilla palauteta. Me tarvitsisimme nyt voimakkaampaa kasvupolitiikkaa ja se jäi aika vajaaksi. Siellähän oli aika vaatimaton tältä osin. Eli tarvitaan lisää toimenpiteitä ja monia muitakin tietenkin yksityiskohtia on, joista me ajattelemme eri tavalla. Mutta suuruusluokka oikea. Kokoomus lupasi Ville, että sop sopeutetaan enemmän taloutta menoleikkauksilla kuin veronkorotuksilla. Ja toisin nyt sitten kuitenkin kävi, että veronkorotuksia ja menoleikkauksia tulee suunnilleen palttiaralla yhtä paljon. Niin, niin tietysti kokomuksen omatkin on tästä hieman, hieman pahoillaan. Niin miten perustelet tätä päätöstä? No sen verran korjaan, että yhdeksästä miljardista alle puolitoista miljardia on veron Kyllä, mä puhun nyt näistä kolmen miljardin ja. lisäsopeutuksista, jossa säästöjä oli 1,6 ja verotoimia 1,4. Kyllä, ja kokonaisveroaste tällä vaalikaudella on suurin piirtein vakaa. Ja tämähän johtuu siitä, että Suomen talous on ollut hallitsemattomassa velkakierteessä jo pitkään, ja se ei oikein itsestään. Terve talous on hyvinvoinnin perusta, ja me ollaan sitouduttu siihen, että hyvinvointiyhteiskunnan kestävä rahoitus pelastetaan. Ja keinoista sit varmasti on monenlaisia mielipiteitä. Viisi ja puoli miljoonaa mielipidettä todennäköisesti Suomessa. Mutta kaikkein oleellisinta on se, että nyt palautuu luottamus siihen, että Suomi hoitaa taloutensa. Se palautuu sekä kotimaassa, että kansainvälisesti. Mutta puhutaan näistä veronkorotuksista, että niitä nyt oli kuitenkin enemmän kuin Petteri Orpo esimerkiksi lupaili. Niin minkä takia näin? Esimerkiksi Ilta-Sanomat sanoo, että kokoomus ja perussuomalaiset joutuivat nöyrtymään suurempiin veronkorotuksiin, kun RKP ja kristillisdemokraatit liittoutuivat keskenään. Niin menikö se tällä tavalla? No ehkä meidän alkuperäisiin tavoitteisiin nähden... Kukin puolue olisi varmaan tehnyt hieman omalaisensa pakettinsa. Me ollaan oikein tyytyväisiä siihen, että tämä iso kokonaisuus menee eteenpäin. No, kokoomus tunnetusti ei rakasta veroja. Me ollaan hyvin vero-kriittinen puolue. Mutta kun me ollaan tällaisessa tilanteessa, että EU uhkaa Suomea alijäämämenettelyllä, jos me emme jo tänä vuonna saa julkista taloutta parempaan kuntoon, niin totta kai silloin tehdään se, mikä pitää. Ja esimerkiksi nämä alvikorotukset valitettavasti täytyy saattaa nyt jo tänä vuonna. Voimaa. Niin, Al Alvi, eli tota, yleinen arvonlisävero nousee 24 prosentista 25,5. Se on Euroopassa nyt sitten toiseksi suurin, vain Unkarissa on suurempi, niin miltä se vaikuttaa? Minusta se on aika raju toimenpide. Keskusta ymmärtää, että se on aika selkeä. Saadaan aika hyvin verotuottoja, kun nostetaan Alvia, mutta kyllähän se taso on, on rajuun korkea. Me mennään Ruotsin ja Tanskan yläpuolelle. Kilpaillaan siellä nyt kärkisiästä Unkarin kanssa, toisikin korkein Euroopassa. Me oltaisiin jätetty se 25 prosenttiin. Mm. Ja siellä on kyllä mahdollista saada korvaavia verotoimia, jolla se puoli prosenttia saataisiin korvattua. Kyllähän tätä Suomen yrittäjätkin kritisoivat, että kyllä aika rajusti, raju on tämä alvin korotus, ja kyllä se tulee meidän kaikkia kustannuksia nostamaan vähän niin kuin vaivihkaa, että se ei nyt ei niin heti yksittäisessä ostoksessa tunnu, mutta yleinen kustannustaso nousee täällä Suomessa. Niin, minkä takia tätä alvia piti nostaa näin paljon, eikä esimerkiksi 25 prosenttiin, kuten Ruotsissa, Norjassa ja Tanskassa? Verokiristykset kohdistettiin kulutuksien ja haittoihin sen takia, että työn verotusta tai yrittämisen verotusta ei pitäisi kiristää, niin kuin ei nyt tehdäänkään muuta kuin ihan pieneltä osin. Iso linja tällä hallituskaudella on se, että ansiotuloverotuksen taso kevenee erityisesti pieniä keskitulosilla. Ja tässä taas perusteena on se, että Suomi tarvitsee työtä, ahkeruutta, eteenpäin menemistä. Ja taloustiedekin kertoo Aika selvästi sen, että jos on pakko kiristää veroja, niin kuin nyt oli talouden sopeuttamiseksi, niin silloin kulutus- ja haittaverot on ne kaikkein vähiten haitalliset paikat. Nyt mm. se korotus on tuntuva. Öö, mutta kokonaisuutena kokonaisveroaste säilyy tällä vaalikaudella suurin piirtein samana. Mutta haittaveroja kiristetään tässä hyvin varovasti, eli esimerkiksi alkoholia, tupakan verotusta, niin miksi ö, olisiko voinut esimerkiksi kiristää haittaveroja enemmän ja sitten jättää se alvikorotus 25? No tarkkaan harkittiin tietenkin, ja tähän selvitettiin erittäin voimakkaasti. Kaikki varmasti on sitä mieltä, että koska alkoholi ja tupakka ja myöskin epäterveelliset elintarvikkeet aiheuttaa haittoja meidän yhteiskunnassa, niin on paikalla, että niissä on kireä verotus. Mutta meillä on taustalla jo hallitusohjelmassa linjatut ja vuoden alusta voimaan tulleet aika voimakkaat kiristykset. Ja silloin meillä tulee haasteeksi matkustajatuonti. Eli Eestistä, Ruotsista, kummonenkaan temppu ei ole roudata, niin kuin tiedetään, sitä, sitä kaljarallia ja viinarallia harjoittaa. Ja tämä sitä rajoittaa sitä verotuksen tasoa haittaverojen osalta. Markus. No nythän hallitus tekee verokorotusta alkoholijuomien osalta ainoastaan väkeviin alkoholijuomiin. Ja keskusta kyllä olisi valmis sitomaan indeksiin kaikkien alkoholijuomien veroon. Nythän se on senttiä per litra se alkoholivero ja valmisteverot yleensäkin. Ja sehän tarkoittaa, että ne jäävät, kun on inflaatio ja kustannukset nousevat, ne jäävät koko ajan jälkeen. Ja me tällä saataisiin vaalikaudessa kerättyä kyllä merkittävä summa Eli tämä kyllä kannattaisi tehdä. Samaten tupakkaveroa voisi hieman kovemmin verottaa. Se, mikä, on, mikä erottaa myös meidät siitä hallituksen linjasta, että, tämä että on nyt 2000-luvulla ensimmäinen hallitus, joka ei harmaan talouden torjuntaan ole hallitusohjelmassa puuttumassa. Ei ole siis olemassa sitä harmaan talouden torjunnan ohjelmaa. On ainakaan vielä, ainakaan vielä eikä hallitusohjelmassa. viera verohallituksessa ja, ja, Ville oli, tuli myös sille Siinä verohallituksen vierailulle oltiin siellä, niin, niin he sanoivat, että jos säädettäisiin vain laki, että he saavat vertailutiedot pankeilta, niin he saisivat 100 miljoonaa verotuottoa vuosittain lisää. Tämä oli aika vakava viesti ja minusta tähän kannattaisi tarttua. Tarttua sen sijaan harmaata taloutta, ehkä tämä Alvin raju nosto ja samaan aikaan kotitalousvähennyksen raju pienentäminen ovat mieluummin viemässä väärään suuntaan ja houkuttelemassa keikkujen suosimiseen. Ja tämä ei ole minusta viisasta politiikkaa. Samaan koko talous sakkaa, niin ei pitäisi lähteä kotitalousvähennystä näin rajusti leikkaamaan. Niin, niin. eli se siis torjuntaohjelma on tulossa niinkö? On valmistelussa ja tietenkin kaikki viranomaiset tekee sitä oman työohjelmansa koko ajan. Suomessahan on erittäin tehokas verohallinto, tulli, poliisi. On ehdottoman tärkeää, että harmaata taloutta ja talousrikollisuutta torjutaan tehokkaasti. Ja tämä ohjelma myöskin nyt sitten valtioneuvostotasolta on tulossa. Et tästä me ollaan Markuksen kanssa täysin samaa mieltä ja varmaan kaikki muutkin Suomessa. Entäs tämä kotitalousvähennys? Siitäkin tosiaan leikataan. Niin eikö tämä ole työllistävä vaikutus tällä kotitalousvähennyksellä? Että minkä takia siitä nyt sitten leikataan? No sen takia, ei julkista taloutta saataisiin vahvistettua, kuten muutenkin veronkiristyksiä tehdään siitä syystä. Kotitalousvähennyksen osalta on vähän epävarmaa, että kuinka suuret työllisyysvaikutukset sillä on, ja nythän sitä ei poisteta, sitä varajataan tietyn verran. Taloustieteilijät on ollut sitä mieltä, että jos joitakin verokiristyksiä tehdään, niin kotitalousvähennys on siellä kyllä vähiten haitallisten joukossa, mutta on perusteltua, että se säilyy, ja kyllähän se edelleen, Markus, kuten tiedät, säilyy, niin mittavana kuitenkin, että, että kyllä sillä vahva harmaata taloutta torjuva vaikutus jatkossakin on. No se riippuu siitä leikkaustavasta. Sieltähän ollaan 100 miljoonaa ottamassa pois, joka on iso summa. Noin viidennes. Joo, ja viime vaalikaudella, kun kokoomus teki vaihtoehto budjetin, niin he esittivät korkeampaa nimenomaan kotitalousvähennyksen korottamista. Nyt on hovissa muuttunut mielipide. Näinhän se joskus käy politiikassa, mutta me nähdään, katsotaan tätä kokonaisuutena, ja kun meillä esimerkiksi rakennusala on nyt erittäin syvässä ahdingossa, niin tätä pitäisi nyt paikata välittömästi sillä, että me saataisiin korjausrakentamista nostettua ylöspäin. Ja, ja tähän kokonaisuuteen tämä kotitalousvähennyksen juuri nyt leikkaaminen ei ole viisasta. Silloin, kun meillä talous saadaan nostettua kasvuun, silloin se kannattaisi tehdä, jos siihen päädytään, että se on järkevää. Ja nyt, kannat, nyt luovutaan myös näistä energia avustuksista, joilla öljylämmitystä on, on lähdetty tekemään yksityiset kotitaloudet tai asuntosakeyhtiöt muuttamaan öljylämmitystä ä, ilmalämpöpumppuihin tai, tai muihin vai, tuota, päästöttömiin muotoihin. Nämäkin poistetaan kaikki ja nämä ovat sellaisia, jotka ovat vivuttaneet erittäin voimakkaasti. Silloin kun tehdään tämmöinen remontti, niin siellähän tehdään paljon muutakin yleensä. Ja nämäkin on nyt menossa tavallaan seis. Eli tämä on kauttaaltaan tämä budjetti tai tämä kehysratkaisu, tähän ei ole budjetti, vaan kehysratkaisu, tämä on kyllä semmoinen, että tämä pysäyttää tämän syöksykierteen, mutta kyllä se on pysäyttämässä myös talouden kasvua, ja se on se meidän huoli. Pitäisi uskaltaa laittaa nyt panostuksia sille kasvuun, ja tässä on vain suuryrityksille pantu tämmöinen vihreään jättiinvestointien verotuki. Se ei koske ollenkaan pieniä ja keskisuuria yrityksiä. Ne jäävät nyt mopeen osalle tässä ja nehän ovat se lukuisa tuhansien ja kymmenentuhansien joukko, jotka tätä maata pitävät pystyssä. Mm. Puhutaan sitten sotepalveluista. Sosiaali- ja terveyspalvelut on merkittävä säästöjen kohde, vaikka sitten sairaalaverkkoon ei koskettukaan yhtä paljon kuin alun perin vähän ounasteltiin. Yöpäivystys lakkaa joillain alueilla hoitajamitoitusta. Ympärivuorokautisessa hoivassa kevenetään, hoitotakuu heikkenee ja esimerkiksi asiakasmaksuja korotetaan. Niin miten perustelette tämän? No ehkä aloitan vähän pärikkäällä kielikuvalla siitä, että köyhä joutuu tekemään ikäviä päätöksiä. Kaiken tämän leikkaamisen ja sopeuttamisen taustalla on juuri se, että meidän talouskasvumme ei enää pitkään aikaan – ole riittänyt sellaiseen hyvinvointiyhteiskuntaan kun mikä meillä täällä Suomessa tavoitteena on ja mikä muissa Pohjoismaissa esimerkiksi on. Tämä on se juurisyy. Talouskasvun heikkous, josta Markuskin hyvin äsken puhui. Ja silloin kun meidän tulopohjamme ei riitä edes näin valtavan korkealla kokonaisveroasteella julkisiin menoihin, niin silloin joudutaan katsoa kaikista isoista julkisista menoeristä sopeutusta. Ja, ja mehän tiedetään, että eläkkeet on suurin ja sosiaali- ja terveyspalvelut toisiksi suurin. Ja nämä kaksi on val valtavasti enemmän kuin mitkä muut julkiset menoerät. Ja näin ollen, kun meidän sote kuitenkin kasvavat, tälläkin kaudella siis keskimäärin noin jopa miljardi vuodessa, ja joka neljäs valtioneuro menee soteen, niin on täysin mahdotonta ajatella, että me voitaisiin antaa sote-menojen kasvaa vielä voimakkaammin kuin miljardi vuodessa. Sehän tarkoittaisi leikkauksia lisää muualta, koulutuksesta, turvallisuudesta, elivoimasta ilmastonmuutoksen torjunnasta tai sitten hurjia veronkiristyksiä. On täysin välttämätöntä, että sote-kustannukset saadaan ää, kuriin. Kaiken tärkeinhän työkalu on tuottavuuden parantaminen. Se, että tehdään järkevämmin, tehdään pienemmillä resursseilla, tehdään vähemmän turhia asioita, kuten hallinto ja näin mm -hmm. poispäin. Mutta meidän tilanne on niin vaikea, että joudutaan myös tekemään mm -hmm. pelisääntöjä sille, että mitä palveluita julkinen sektori ylipäätään enää tarjoaa, koska... Köyhä joutuu tekemään Joo. vaikeita valintoja. Mites Markus, miltä se vaikutti nuo soten säästöt ymmärtääkö keskusta? No siihen sisältyy paljon tämmöistä mitoitusten ja normien purkamista. Ja useimmat niistä ovat tässä tilanteessa valitettavasti välttämättömiä. Mutta se, että hallitus tekee ne ja samalla imee rahat hyvinvointialueelta ja laskee, että niistä tulisi jotain teknistä säästöä, se on minusta ehkä suurin itsepetos, mitä on nähty pitkään aikaan niin kuin valtion taloudessa. Se, siinä vetetään itseä ja huijataan itseä, ja samalla rakennetaan rinnakkaistodellisuus hyvinvointialueelle ja valtion talouteen. Otan esimerkin tuolta Villen hyvinvointialueelta. Nyt esimerkiksi se, että hoitotakuuta perusterveydenhuollossa 14 vuorokaudesta Lähdetään muuttamaan kolmeen kuukauteen. Valtio laskee tai hallitus, että tällä säästettäisiin 132 miljoonaa euroa hyvinvointialueelta ja imee sen rahan niitä pois. No nyt se tarkoittaa, että noin 10 miljoonaa lähtee sieltä Varsinais-Suomesta kans pois. Kuvitteleeko joku, että he kykenevät sillä hyvinvointialueella sen 10 miljoonaa euroa jotenkin säästämään, kun tämä hoitotakuu muuttuu? Heidänhän pitäisi kymmeniä lääkäreitä ja hoitajia irtisanoa ei tietenkään voi. Tämähän meidän pitää tehdä nämä toimenpiteet ja nämä on itse asiassa hyvin vaatimattomia toimenpiteitä. Meidän pitää uskaltaa tehdä rohkeampia toimenpiteitä, jotta me parannetaan tuottavuutta hyvinvointialueilla. Mutta ei me voida imeä niitä rahoja pois, kun ne teki 1,36 miljardia alijäämää. Ja VM ennuste tälle vuodelle on 900 miljoonaa alijäämää. Nyt pitää antaa työkalut, tehdä rohkeampia uudistuksia sinne, ja johtaa niitä valtakunnan tasolla, mutta ei rahoja voi imeä pois. Eihän se auta yhtään sitä alijäämää kuromaan umpeen, jos me kaikki laskennalliset rahat imetään pois sieltä hyvinvointialueelta. Ja nyt ne ei kykene näillä päätöksillä talouttaan tasapainottamaan, vaan alijäämä tulee olemaan suurempi ja se tullaan jälkikäteistä tarkistuksessa joutuu valtio sen maksamaan ja hallitus pettää itseään ja suomalaisia ihmisiä. No niin, Ville, miten vastaat? No päinvastoin. Rahathan on pakko imuroida, koska muuten valtion talous ei vahvistu. Ja se on se työkalu, jolla nimenomaan valtion taloutta vahvistetaan, koska hyvinvointialueiden kaikki rahoitus tulee suoraan valtiolta. Ja meillä on tosiaan, kuten sanottua niskassa, se EU-alijäämämenettely juuri tässä ja nyt, tälle vuodelle ja ensi vuodelle. Ja myöskin sitten pitkällä aikavälillä. Mutta sen allekirjoitan Markuksen osalta, että tässä niin kuin, Pitkä aikaväli on paljon tärkeämpi kuin tämänhetkinen tilanne ja se on se, mitä meidän pitäisi koko ajan katsoa, että 30-luvulle, 40-luvulle asti me tulemme painimaan näiden sote nousun kanssa. No, kaikki mitoitusmuutokset, mitä nyt tehdään ja, ja minkälainen arvio niistä sitten tähän sopeutusohjelmaan on otettu, niin perustuu parhaan mahdollisen virka-arvion pohjalle. Eli valtiovarainministeriö, sosiaali- ja terveysministeriö, virkavastuulla ovat tehneet yhdessä hyvinvointialueiden kanssa tätä arviointia. Hallitusministerit tai avustajat tai poliitikot eivät vedä näitä vaikutusarvioita tietenkään mistään hihasta. Ja, ja talouspolitiikan tuleekin perustua parhaaseen mahdolliseen asiantuntijatietoon. Se, mistä se säästövaikutus tulee, hyvä avata, avata tässä, tulee siitä, että kun mitotuksia kevennetään, niin silloin hyvinvointialueelle tulee enemmän tilaa suunnitella järkevästi palvelun tuotantoa. Välttämättähän esimerkiksi kustannusten hillinnässä ei ole kyse siitä, että irtisanotaan lääkäreitä tai sairaanhoitajia. Todennäköisesti meillä on kaikilla alueilla valtava pula näistä henkilöistä, mutta se tarkoittaa sitä, että ei välttämättä esimerkiksi pidetä niin kalliissa vuoroissa, makseta ylityökorvauksia, makuuteta ihmisiä vuodepaikoilla pystytään niin, järkevämmin kymmen. suunnittelemaan kokonaisuutta. No, haluan tähän vastata, että rahat on pakko imeä valtiontalouteen. Tämän eu sanon kautta. Ei EU tarkastele yksin valtiontaloutta, vaan nämä kaikki säännöt, finanssipoliittiset säännöt, koskee julkista taloutta. Ja siinä on silloin mukana kuntatalous, hyvinvointialueet ja meidän sosiaaliturvarahastot, jotka ovat pääosin meidän eläkerahastoja. Eli jos me imetään rahaa pois hyvinvointialueelta, ja sinne syntyy samansuuruinen alijäämä kuin mitä valtiontalous paranee, sehän on plus miinus nolla. Olen jutellut kolme hyvinvointialueen kanssa nyt tämän hallituksen linjauksen jälkeen ja jokainen niistä on sanonut, että ne eivät ole vielä varmoja itse asiassa lisääkö nämä kustannuksia vai pystyvätkö he yhtään säästämään. Eli yksikään hyvinvointialue, joka kanssa olen keskustellut, ei on sanonut, että he eivät kykene vastaavia säästöjä, mitä on laskettu, missään tapauksessa toteuttamaan, vaan osa ajattelee, että tämä voi kasvattaa säästöjä. Kun henkilöstömitoitusta, joka pitää tehdä, sen peruttaminen vaikka se on valitettavaa, kun sitä lasketaan, niin hyvinvointialueilla useimmilla noin puolet ikäihmisten hoivasta on ulkoistettu. He ovat tehneet pitkäaikaisia sopimuksia. Eivät he voi yhtäkkiä niitä muuttaa niitä sopimuksia, jos on otettu vanhat mitoitukset huomioon. He eivät saa yhtään säästöjä tehtyä siellä näiden mitoituksien osalta. En tiedä edes, miten valvoja suhtautuu, vaikka laki muuttuukin, että vaatiiko se kuitenkin tietyissä yksiköissä. Olen myös yksityisen hyvinvointialan edunvalvontajärjestön kanssa keskustellut ja he ovat tästä samaa mieltä. ja näkevät, että ne ovat täysin epärealistisia. Ei, ei, pitäisi pettää itseään, vaan katsoa tosiasiat samalla tavalla hyvinvointialueen näkökulmasta kuin valtion näkökulmasta, eikä lähteä rakentamaan mm -hmm. niin rinnakkaistodellisuutta. No niin. Tuota, miten tämä vaikuttaa suomalaisten terveyteen ja palveluiden saatavuuteen? Että onko tässä nyt terveyspalvelut uhattuna? Suomessa säilyy jatkossakin hyvin laaja toimiva hyvinvointiyhteiskunta, jossa on kansainvälisesti vertailtuna ja myöskin historiallisesti vertailtuna erinomaiset sosiaali- ja terveyspalvelut ja myöskin sosiaaliturva. Mutta jotta näin olisi myös tulevaisuudessa, jotta myöskin 30-luvulla olisi näin ja 40-luvulla ja siitä eteenpäin meidän lapsilla ja lapsilapsilla, niin meidän on saatava julkinen talous kestävälle uralle ja holtiton velkaantuminen loppumaan. On totta, että koska meidän kansantalouden suorituskyky sitä kautta julkisen sektorirahoituskyky on näin heikko, niin meillä on esimerkiksi heikommat palvelut kuin Norjassa tai Ruotsissa tulevaisuudessa. Ja se ei paranne millään muulla kuin, että me saadaan meidän talouskasvua paremmalle tolalle. No sitten toinen keskeinen asia, mikä heikentää tällä hetkellä erityisesti sote-palvelujen saatavuutta on osaajapula. Meillä on valtavasti enemmän hoidettavia Suomessa, koska väestökeskimäärä on ikääntynyt niin hurjaltavalla, Ja sitten meillä on koko ajan vähemmän ja vähemmän nuoria ihmisiä, jotka tulevat työmarkkinoille ja joista vain osa tietenkin koulutetaan sotealalle. Tämä itse asiassa jopa enemmän kuin rahoitus niin tällä hetkellä tuottaa pullonkaulaa sotepalvelujen saatavuuteen ja laatuun. Mitä mm. tulee tähän Markuksen yksityiskohtien problematisointiin, niin siitä varmasti tarvittaisiin useampi seminaari, kun käytäisiin näitä kaikki yksityiskohtia läpi, mutta iso kuva on se, että mikäli me emme tekisi valtion rahoituksen kautta, siis hyvinvointialueiden rahoitusmomentin kautta näitä toimenpiteitä, niin silloinhan ne olisi vain tämmöisiä toiveita. Mm. Meillä täytyy olla ne ohjausmekanismit, joilla varmistetaan, että julkinen talous vahvistuu ja hyvinvointialueellahan on sen lisäksi tosiaan jo nykyisten alijäämiön kattamisvelvollisuus. Nämä on hirvittävän vaikeita asioita, mutta toimettomaksi ei voi jäädä. Mennäänpä eteenpäin. Opiskelijo, opiskelijoilta myöskin säästetään, vaikka hallitus lupailee tai kokoomus lupailee, että opiskelijat olisi tässä jotenkin erityisasemassa. Mutta nyt opiskelijat palautetaan opintotuen asumislisän piiriin ja ammattikoulutuksesta säästetään 100 miljoonaa ja maksuttoman oppimateriaalisaanti päättyy siihen vuoteen, kun ihminen täyttää 18 vuotta. Niin miltä nuo opiskelijasäästöt näyttävät? Ymmärtääkö keskusta? No kyllä, tekin ymmärrämme, että varmasti joudutaan säästöjä tekemään. Me emme kuitenkaan ammatillista koulutuksesta olisi noin paljon leikkaamassa kuin hallitus. Se iskee sinne aika rajusti. Mietimme myös sitä, että miten käytännössä kesken lukuvuoden ja lukukauden oppimateriaaleja ja, ja sitten kuljetustuet ja muut, niin ne lakkautetaan. Eli, eli jos kun täytät 18 vuotta, niin sulle on annettu sieltä läppäriä ohjelmat, niin miten ne kyetään sitten järjestämään järkevällä tavalla, että jouluna nämä lakkaakin sitten ja joudut itse hankkimaan? Eikä ymmärrän, että saadaan taas laskennallisia säästöjä, mutta eihän kunnat voiko ne toteuttaa koulutusta tai koulutuksen järjestäjät. Eihän ne, eihän ne, kykene tätä säästöä realisoimaan. Kyllähän se on pakko tavallaan se lukuvuoden loppuun tehdä. Eli, eli kyllä vähän epäilen, että tässä tosiasiassa se lasku lankeaa kunnille. E, tämä ei oikein viksu tapaa toteuttaa näitä säästöjä. Sitten tämä asumislisään siirtyminen, niin ymmärrän sen, että asumistukijärjestelmä on paisunut. Ehkä oli aikoinaan virhe, että siihen siirrettiin, koska peruuttaminen on aina hankalaa. tämä on vaikuttanut negatiivisesti myös meidän asuntomarkkinoihin, että meillä on kaupunkien keskustaan tullut paljon yksiöitä, joissa myös opiskelijat asuvat, eikä sitten voi heitä syyttää, mutta muualla maailmassa korkeakouluopiskelijat ovat enemmänkin soluasunnoissa kampuksilla ja hakevat edullista asumista. Ja meillä järjestelmä kyllä on ohjannut vähän väärään suuntaan ja aina peruttaminen on vaikeaa, mutta tässä taloudellisessa tilanteessa joudutaan tekemään vaikeitakin ratkaisuja. Niin, Ville, hallitus tosiaan lupasi, että koulutus on erityissuojeluksessa, mutta näin ei nyt sitten kuitenkaan käynytkään. Niin miten te perustelette nuo koulutukseen kohdistuvat leikkaukset? No, itse tulkitsen niitä puheenvuoroja, joita ennen tätä riittä käytiin, että koulutus on sellainen kokonaisuus, joka kaikin keinoin halutaan suojella. Se on tavoite, mutta jotta paketti saadaan kasaan, joka on kaikkein isoin tavoite, niin, niin sitten joudutaan tekemään tosiaan ehkä liittyen tähän aikaisempaankin keskusteluun myös kiikäviä päätöksiä, jos rahaa ei ole. Ja, ja kokonaisuus ä, halutaan saada eteenpäin, eli halutaan pelastaa hyvinvointiyhteiskunta. No, opiskelijat tietenkin ovat Suomessa edelleen siis koko maailman mittakaavassa ää, avokätisimpien järjestelyjen piirissä. Jos katsomme, kansainvälisesti tai edes Länsi-Euroopassa, minkälaisia opintojen järjestelyt on, niin siellä ensinnäkin maksetaan tutkinnoista hurjat summat ja myöskin eläminen aivan eri tavalla. No sitten meillä on joitain maita, jotka ovat Suomeen vauraampia, Norja, Tanska, jossa on, on parempia järjestelyjä ja sen takia, että siihen on varaa. Ja, ja tota, aikaisemminhan meillä on ollut juuri tämänkaltainen asumistukijärjestelmä opiskelijoilla erikseen, joka ei missään tapauksessa ollut kohtuuton silloinkaan. Tässä on kyse julkisen talouden kuntoon laittamisesta. No sitten jos ajatellaan opiskelijoita ihmisryhmänä, niin heillä on koko työura edessä. Heidän elinkaarin tulonsa korkeakouluopiskelijoilla tulee olemaan keskimääräistä paljon korkeammat. He ovat nuoria, fiksuja, terveitä ihmisiä, joilla, joilla on kaikki mahdollisuudet rakentaa itselleen oikein hyvä elämä Vaikea nähdä, että he olisivat jotenkin vähäosaisia tässä yhteiskunnassa. Ja nythän me olemme joutuneet tekemään paljon vaikeampiakin ratkaisuja. Kaikkein oleellisinta on se, että Suomessa säilyy perusopetus, varhaiskasvatus, maksuton korkeakoulutus tohtoriksi asti, toinen aste laadukkaana. Ja perusopetukseen jopa joudutaan tai pystytään tällä kaudella panostamaan. Tästä ammatillisen koulutuksen ikävästä leikkauksesta haluan sen sanoa, että sehän kohdistetaan pääosin. Äh, niin, että, että se ei kosketa niitä, jotka ovat tekemässä ensimmäistä ammatillista tutkintoaan, mm. joka on hyvin tärkeää. Kaikille äh, täytyy tarjota Suomessa mahdollisuus kouluttautua niin. vähintään toiseen asteeseen. Opiskelijoiden lisäksi myös tietysti eläkeläisten verotus kiristyy siellä, hallitus kiristää eläkkeiden verotusta. Verotus nousee kaikilla, jotka saavat eläkettä 23 000-57 000 euroa vuodessa ja tällä haetaan on 200 miljoonan euron säästöjä, niin Markus, miltä se vaikuttaa? No yksittäiselle eläkeläiselle onneksi ne veronkiristykset ovat kohtuullisen maltillisia. Tietenkin sitten kun on siellä yläpäässä ollaan, niin alkaa ne tuntumaan, mutta sanoisin, että tämä on viisaampi linja kuin se, että olisi lähdetty väkivalloin meidän eläkejärjestelmää horjuttamaan, joka kestävyydeltä on kuitenkin erittäin hyvää ja kun me teemme riittävästi toimenpiteitä sinne vielä kestävyyden parantamiseksi, joka johtuu tästä romahtaneesta syntyvyydestä, niin tämä järjestelmä kyllä kestää tulevat vuosikymmenet. Ja minusta tässä tilanteessa tämä oli niistä vaihtoehdoista, mitä on varmasti käytettävissä, niin ymmärrettävä ratkaisu. Ja, ja varmasti monelle tuntuu, että verot ovat liian kovia, mutta sanoisin niin, että kyllä me tätä voimme tukea kuitenkin tätä ratkaisua, joka nyt on valittu. Keskusta tukee, mutta veronmaksajien keskusliitto ei, ei tukenut. Heidän mukaansa kiristys keskieläkettä suurempi eläkkeisiin on perusteeto ja epäreilu. Et nyt esimerkiksi 4000 euron kuukausieläkkeellä ihminen joutuu maksamaan enemmän veroja kuin nyt, mutta jos kuukaudessa eläkettä tulee 5000 euroa, niin verotus ei kiristy. Niin miksi tämä on tällä? on no, sellainen korjaus, että ansiotuloverotuksen inflaatiotarkistusten tekemättä jättäminen kohdistuu sitten näille kaikkein korkeimmille eläkkeille myöskin. Eli eläkeläiset ovat myöskin ansiotuloverotuksen piirissä. Tämä johtuu siitä, että eläketulovähennys on rakenteeltaan sen kaltainen. sen takia vaikutus on tulotasoilla tämän tyylinen. Mutta jos katsotaan iso kuvaa, niin mä uskon, että Suomessa on itse asiassa valtava määrä ikäihmisiä suurin osa heistä aivan varmasti haluaa, että tämä yhteiskunta säilytetään näin hyvänä myöskin tuleville polville. Heidän lapselle, lapsen lapsille ja, ja siitä eteenpäin vielä tuleville suomalaisille. Ja tämä on osa sitä kokonaisuutta, jolla näin tehdään. Ähm, ansiotuloverotukseen yleisesti ei tehty kiristyksiä sen takia, että suuri osa on palkansaajia. Mutta eläketulovähennyksen osalta tätä Haastetta ei ole, koska, koska tota, ihmiset ovat jo työuransa tehneet. Ei tietenkään kukaan, varsinkaan Veronmaksajan keskusliitto varmasti veronkiristyksistä nauti, ei yksikään poliitikko, mutta ö, iso kuva on se, että tämä on kuitenkin aika merkittävä osa ö, koko tätä sopeutuspakettia, jolla turvataan suomalainen hyvinvointiyhteiskunta. Niin, me kaikki tiedetään, että me ollaan taloudellisesti erittäin hankalassa tilanteessa ja Suomi on, on korvia myöten velassa, veloissa. Petteri Orpo sanoi monen kertaa, että tämä on tasapuolinen ja tällä pyritään tasapuolisuuteen. Niin kuinka tasapuolinen tämä, tämä kehysriihen saldo, Markus, sinun mielestäsi oli? Tai reilu? On ja ei. Kyllähän tässä aika laajasti tuo arvonlisäveron rajukorotus niin koskettaa kaikkia suomalaisia. Mutta tietenkin niitä enemmän, jotka suhteessa käyttävät kulutukseen enemmän omasta lompsastaan rahaa. Sitten kun mä ajattelen näitä kasvutoimia, niin se voi asurettaa, että pienet ja keskisuuret yritykset ovat jääneet sieltä kokonaan pois. Et se kohdistuu vain suuriin. Ja sitten mitä tulee niihin puheisiin, joita pääministeri Orpo tiedotustilaisuudessa totesi, että nyt hyvä tuloiset ovat myös tässä mukana, niin sehän ei pidä paikkaansa, jos me katsotaan tätä hallituskautta. Eli nyt kun siellä jäädytetään ne kaksi ylintä tuloveroluokkaa, ettei tehdä näitä inflaatiotarkistuksia, niin sillä saadaan 60 miljoonan säästöt. Mutta vastaava 60 miljoonan alennushan annettiin niille, kun luokkaa nostettiin, niin tälle vuodelle. Eli jos otetaan huomioon tämä vuosi ja sitten ensi vuosi, niin tulos on plus minus nolla. Eli siellä ei, ei kiristyksiä tule. Siinä mielessä voidaan sanoa, että ei tässä erityisesti haeta hyväosaisia talkoisiin, vaan aika lailla kaikki lähtee tasaisesti mukaan tähän, tähän talkoisiin. Myös eläkeläiset, niin kuin tässä on todettu, ja opiskelijat lähtevät. Eli kyllä tässä on elementtejä, että tämä on hyvin laajasti, ollaan maksamassa tätä, mutta ei painoteta kyllä erityisesti hyvätuloisiin. Ja sekin tietenkin pitää sanoa, että kyllähän Suomessa hyvätuloiset eläkeläiset ja hyvätuloiset palkansaajat, onhan ne progressiiviset verot oikein korkeita, että moni, moni keskitulojenakaan ei huomaa, että, että kyllä niistä kovista palkoista maksetaankin aika isot verot, että, että senkin ymmärrän, että sitä progressiota ei haluta kovin paljon jyrkentää. Tämä eläke, eläkeläisten verotuksen kiristäminen hän eläketuloissa kyllä tulee jyrkentämään nyt sitten mm -hmm. tätä progressiivista verotusta ja, ja eläkeläisten verotus vähänkin korkeimmissa eläkeluokissa on muuten selvästi kalli, korkeampaa kuin palkansaajien, että et eihän tämä maailma ole vielä valmis, eikä täydellistä ratkaisua varmaan kellä on tarjota, mutta kyllä tässä kokonaisuudessa on, on jos, jos, ei sitä kasvukritiikkiä oteta huomioon, joka on valtavan tärkeä, niin onhan tässä hyviäkin elementtejä ja, ja vähän yllätys se, että tämä vero, veropuoli on isompi kuin menosäästöt. Mm, hyvä. Hei, kiitos oikein paljon herrat teille tästä keskustelusta. Kiitos. Kiitos paljon. Ja me nähdään taas Ensi viikon torstaina, kiitos oikein paljon myös katsojille. Moikka!